kun eletään 23 vuoden syksyä ja kausi on ohi ja oli semmoinen kiitollinen kohta mun urallani, että voitin mestaruuden tänä vuonna, niin mitä tapahtuu, että mä tähän lajiin oikeastaan lähinkään. Mä en ole saanut oikeuden elää kaikki kesät Sipoossa ja ollut näiden kyläkilpailujen yhteydessä aina mukana. Ja varmaan joku semmoinen 11-10-vuotias olin, kun eka kisa oli mun omalta kohdalta kanssa. Ja siitähän se syttyi sitten pikkuhiljaa ja veneitä tuli ja meni ja sitten offiakin piti käydä kokeilemaan. Mutta sitten jotenkin tuntui siltä, että tämä matala kynnys tähän lajiin ja sitten kumminkin se kilpailuhenki, mikä siinä on, niin se oli semmoinen, mikä mut sytytti. Ja 6 vuotta sitten syksyllä päätin sitten hankkia swingin. Ja se on kumminkin koko ajan ollut swingi, mulla on aina mulle yhtään semmoista ollut, kumminkin vaikka muita veneitä ollut, niin swingi on ollut aina se, että sellainen pitäisi saada, ja nimenomaan 70-kymppisellä, eli se ekstriimi, kovin luokka, mitä voi olla. Ja sitten 6 vuotta sitten hankittiin semmoinen, ja pikkuhiljaa sitten 5 vuotta sitten oli ensimmäinen kausi, ja siitä ruvettiin rakentaa, ja kaikki ajat meidän luokassa Yamaha-koneilla. Itse mä ajattelin, että jotain erilaistahan se pitäisi saada, ja aina on ollut se Stingerin ja OMC-ääni. Kaveri Jani Ravantin kanssa ollaan tehty näitä OMC-juttuja. Ja 3 vuotta sitten meillä oli päästiin jo 5. sijalle, mikä oli omasta mielestäni hyvä saavutus ja oli tyytyväinen siihen. Viime vuosi sitten, kun kausi loppui, niin oltiin 3. siellä. Itse mä ajattelin silloin, että mitäköhän jos yritetään kaikkemme tänä kautena ja tehdään kaikki niin hyvin kuin pystytään ja laitetaan kaikki tikkiin. Tälle kaudelle sitten tulikin paljon erilaisia juttuja, eli tuli ohjelmoitavaa sytkää nyt sitten ja ruvettiin keskittyä siihen luotettavuuteen. Että päästään joka kisoissa maaliin ja saadaan hyvät pisteet. Ja nyt se sitten kannatti se kaikki panostus ja päästiin sitten tänä vuonna mestaruuteen ja sitä kautta jotain semmoista, mitä on pienestä asti miettinyt ja nähnyt, täällä on Uudesvaanit ajanut ja kaikki muut, niin nähnyt, että nämä on niinku kovia jätkiä. Nämä tekee semmoista, mitä mäkin haluan tehdä. Itse aikoinaan niin pikkupoikana, kun sain ensimmäisen veneen täällä Siposaaristossa ja pääsi liikkumaan ympäriinsä, niin tuli nämä paikalliset kyläkisat aika nopeasti eteen ja tietysti silloin nuorena intona niin halusi heti mukaan siihen karkeloihin ja onneksi vanhemmat tuki sitä harrastusta ja lähetti ajamaan pikkuveneellä kuuseppasella ja ensimmäisiä kisoja taisin ehkä olla 90-vuotias muistaakseni ja nälkä kasvoi syödessään ja Marino Swing tietysti aina ollut kova sana Siponsaaristossa ja semmoinen oli sitten pakko jotenkin haalia itsellensä ja samaan aikaan sitten monella muullakin näköjään oli sama idea aikoinaan ja loppujen lopuksi huomattiin, että veneet oli sen verran ja paikalliset järjestäjät ymmärsi, että ehkä pitäisi luoda oma luokka tämän ympärille ja sitä sitten tuli ajeltua sitä luokkaa 10 vuotta tuli täyteen ja sitten se aika oli täynnä ja sitten piti löytää joku vastine sitten kumminkin, ettei halunnut kokonaan heittää kypärää pölyttymään, että jotain muuta vaihtoehtoa asialle ja siinä sitten Extreme Cup tuli hyvin esille, että koneita löytyi hyvin ja vene oli valmiina ja aikainen tai entinen kilpakumppani, hyvä ystävä mulle, niin hänen kanssa päädyttiin sitten, että tehdään tämä kimpassa, niin ei tuli liian raskasta ja onhan tämä aina ollut tosi hauskaa, että kun kisapaikkoihin menee, niin on tuttavia, on ystäviä ja mikäli ei ole tuttava entuudestaan, niin yleensä se kisapäivän aikana, niin sitten ollaan hyviä tuttavia sen jälkeen. Fiilis mun mielestä on se, mikä tuo aina takaisin tähän näin, että on vaan kiva touhuta näiden kavereiden kanssa, että radalla kilpakumppaneita, mutta aina kun päästään radalta pois, niin ollaan yhtä suurta perhettä, niin se on kyllä pitänyt itseni tässä pelissä. Onhan se vähän näin, että aina kun sä jotain tehokkaampaa, niin hetken verran se tuntuu hyvältä, mutta sitten on aina kaipaamassa, että jospa vielä löytyisi jostain pari hevosta tai pari solmua lisää. Että
hyvä kollega ja ystävä on sanonut mulle aikoinaan, että kehitys loppuu tyytyväisyyteen. Ja mä huomaan sen tässä lajissa myöskin, että löydät sen pari solmua lisää, se tuntui hyvältä sen viikon verran, mutta heti pitäisi kyllä ensi kisaa vielä löytää pari solmua lisää. Mä ehkä vähän tuossa irvailinkin kanssakilpailijoiden kanssa aikoinaan, että kun meikäläinen ei ole ikinä uinut ja sitten taisi tulla 2 kautta putkeen, missä uitiin melkein sitten joka toinen kisa, että saipahan siinä karmastaan sanotaan jotain ja tässä tapauksessa karma kyllä näytti olemassaolonsa. Mutta sanoisin ehkä, että 4-5 kertaa on uitu. Mitä haluaisit sanoa semmoiselle, joka olisi kiinnostunut tulemaan näihin kisoihin? Ilman muuta kannattaa tulla. Mä tiedän, että jos voi olla jonkinlainen ennakkoluulo, jonkinlainen pelko niin kun tulla mukaan näihin karkeloihin, mutta mä haluan vakuuttaa omalta osaltani, ja mitä mä oon itse kokenut aikoinaan, että vaikka se saattaa se ensimmäinen kynnys tuntua isolta askelilta, niin kun sen vaan jaksaa tehdä, niin tästä löytää hyvän yhteisön tästä koko piiristä ja paljon vinkkejä tulee, apuja tulee ja tämä henkilö, joka haluaa pyrkiä mukaan, niin tulee tutustumaan henkilöihin, jotka tulee auttamaan kaikin puolin kyllä, että saavuttaa päämäärän. Et ilman muuta niin aloittaa pienestä, kukaan ei ikinä odota, että olisi pakko pärjätä, tähän on vaan hauskaa, tämä on harrastusta, joten mukavaan ja yhtäkkiä huomaakin, että 10 vuotta meni ja ei sitä muistakaan enää, että milloin, minkä takia aloitti, miksi aloitti ja kaikki ne huonot asiat, ne on pois. Mä 6-7-vuotiaana Faija osti TG-spesiaalin ja siitä asti sanotaan joka vuosi ollut jollain veneellä mukana ja sitten oli 2013 suurin piirtein niin tuli tämmönen vasta, että voisi ajaa swingillä vähän isommalla koneella ja siitä lähti. Ja tänä vuonna tuli tehty tosta pari kisaa vähän kokeilua toisella koneella ajelua, mutta ei oikein onnistunut ja sitten loppukaudesta taas toi sessi takaisin peräpelin päälle ja pari voittoa tuli tossa ja ihan hyvä fiilis jäi kaudesta ja ensi kaudella taas keksin jotain uutta, mitä voisi kokeilla, että tässä on semmoista, voi kokeilla kaikenlaista, että toimii tai sitten ei toimi, että sen näkee aina sitten kisoissa. Kerran on käynyt Cabbölle, se oli tiukka, muistan vielä hyvin tiukka kisa, olin 3. ja 2 edellä meni ja näin, että tuossa on linja, että jos nyt pitää kaasu pohjassa, niin tuosta pääsee läpi tai sitten uintireissi tulossa, että katsotaan mitä käy ja uintireissi siitä tuli, kun ristiaallokkoon meni suoralla, lähti täydestä vauhdista veneen ympäri. Ainut kerta käynyt uimassa. Swing Extreme-luokassa on niinku, tässä on parasta, se on semmoinen yhdistelmä, että teho on tarpeeksi ja veneen ajo-ominaisuudet loppuu aika nopeasti, että tässä on semmoinen tosi tasapainoilu koko ajan, että mennään niinku rajoilla, mutta sitten kun se toimii, niin sitten tietää, että nyt se kulkee, että vaikea verrata mihinkään muuhun, että vaikka moottorikelkailla pääsee kovempaa, ja mutta se ei ole sama semmoinen, tässä on jotain erikoista tässä, että ihan tasapainoilu, että mennään niinku siinä ihan rajoilla, että milloin lähtee lapasesta ja milloin tämä on niinku hallinnassa. Et siinä on, se on ehkä tämän lajin hienoksi. Näissä kyläkilpailuissa mun mielestä hienointa on tämä osallistumiskynnyksen mataluus. Eli meillä on katsastukset täällä, varusteisiin kuuluu pelastusliivit, kypärä, hätäkatkaisija, mutta siinä oikeastaan ne onkin. Eli
jokainen pääsee sillä veneellä, mitä omasta rannasta löytyy, niin osallistuu. Ja se on se, minkä takia mä haluan olla tässä mukana kasvattaa tätä henkeä. Meillä on nuorimmat on 5-6-vuotiaita aina täällä näin ja vanhimmat on sitten jo valtioeläkettä nauttimassa. Eli kaikkea siltä väliltä. Ja veneitähän meillä on tuossa 5-heppasesta aina tähän meidän kuninkuusluokkaan 70-heppaseen vapaasti viritettävää asti. Ja noi kisat, niin nehän tapahtuu Itä-Uudelmaalla. For the faint of heart, we all stars, win or lose, we don't play the part. And when the going getting tough, I get to going hard. You bring your best and you know I'ma tear them apart. We been in survival, rival, I ain't got no time for. That's fine, but no one thing, real legend don't die. You could doubt us, that's fine, but no one thing, real legend don't die. One thing, real legend don't die. You could doubt us, that's fine, but no one thing, real legend don't die. And we ain't gonna leave till we win, it's 10 out of 10. Yeah, they can't believe what they see and they telling a friend. Yo, we'll pay the rent, this is all house, we beat them all down. Energized by the crowd, they're saying it now. This is our time, hands to the sky. You already know, I ain't gotta tell them why. Hands to the sky, this is our time. You already know, I ain't gotta tell them why. This is our house.